kaikki! Eli tässä videossa mä näytän mitä mä ostin tuolta Malagan söpöyskaupasta. Elikkäs mulla on kassillinen Cinnamoroll roina, mitä mä ostin sieltä. Ja nyt mä esittelen kaiken. Kaat tästä. Tämmönen pieni söpö koppa. Odotetaan pikkutavaroita. Mä laitan tänne jotain huulirasvoja. Sitten meillä on kahdet tämmöset söpöt sukat. Cinnamoroll teemalla. Myös nääkin. Sitten tämmönen ihana koppa. Mä en vielä tiedä mitä mä tänne laitan. Mutta jotain tavaroita kumminkin. Sitten tällainen maailman söpöin muistivisko. Tässä on tosiaan Cinnamoroll. Tää on tämmönen pehmeä. Sitten tää avataan. On tämmönen muistivisko. Seuraavaksi tällainen söpöharja. Mä avaan tän vielä nyt. Tällainen. Tää on aika söpö. Tää on pieni. Niin aika kätevä, kun mekin matkustetaan aika paljon. Seuraavaksi tällainen kassi. Tää on aika sepä. Kangaskasta on käteviä, niihin voi laittaa mitä vaan. Ostin sieltä myös mun kaverilta tämmösen samanlaisen kassin. Enkä ostanut. Ja seuraavaksi tämmönen ihana tyyny. Tässä on molemmilla puolilla Cinnamoroll lukee. Ja tää on tosi pehmeä ja käytän tätä varmaan koistetyynynä. Tämmönen ihana hattityyny. Tälläkin lukee Cinnamoroll. Tämmönen aika iso. Siellä oli tosi paljon tämmösiä Sanrio-pehmoja. Mä päädyin sitten tuohon, koska toi oli tosi pehmeä. Siellä oli myös tämmönen Cinnamoroll, mikä oli niinku kokonaan, mutta se oli vähän niinku, tai siis toi oli silleen pehmeämpi, niin mä otin ton. Sitten päästään mun suosikkeihin. Eli tämmönen puhelinteline, pausteline. Mä oon tämänkin. Siis mä en tiedä, tuska käyttää tätä niin paljon, vaikka mä aika paljon kuvaankin. Mutta vaikka mä en käyttäisikään tätä niin paljon kuvaustelineena, niin tää on kumminkin söpö tämmönen pikku figuuri vähän niinku. Itse asiassa tää tulee heti käyttöön. Eli pidän mun puhelinta nyt tässä jaustalla. Ja sit viimeisiin. Elikäs täällä on 2 tämmöstä figuuria. Sitten myös tämmönen joku kortti. Tää toinen figuuri oli tämmönen Cinnamoroll mystery boxi. Täältä voi tulla joku näistä. Ja toinen mä en tiedä mikä hahmo tää on. Tai tää mä tiedän, että tää on Cinnamoroll. Mutta täältä tulee joku tommonen. Et mä en ihan tiedä mikä tää on. Mä en tosiaan avaa näitä vielä tässä videossa, niin mä teen toisen videon näiden figuurien mysteryboxien avaamisesta. Niin käydään sitten tsekkaa sekin. Ja tähän loppuun mä vaikka kerron, että mikä oli mun suosikki. No mun suosikki on ehkä tyyny, koska se on tosi söpö. Tai sitten toi toinen Cinnamoroll-tyyny. Mutta nämä muutkin oli tosi kivoja. Ja siis nämä ei ollut siellä edes kauhean kalliita. Ja joo. Voisiko käydä katsoa myös se unboxing video. Moi moi! Katsoit!